Se olisi heinäkuun 1. päivä. Aurinko paistaa ja tässä ollaan menossa ulkomaille Utulaan. On monenlaista mutkaa. Nyt kohta jonkun mutkan takana on Utulan kyläkauppa. Tällainen legendaarinen kauppa. Maaseutua. Matka jatkuu Huuhaan Hietikolle. Upea mesta. Huuhan rantaa lukee tässä kyltissä. Käännymme kohta vasemmalle. Tässä on toinen kyltti. Täältä se pitäisi nyt kääntyä. On upea keli. 24 astetta näyttää auton mittarissa. Huuhan rantaa on määräpäämme. Siinä se Huuharannan parkkipaikka häämöttää. Polkuranta on tässä oikealla. Viimeksi täällä oli kielto jo tässä, mutta nyt hän päässyt jo tuonne asti. Tervetuloa Huuhan rannalle. Me ollaan nyt tässä. Ja tätä polkua alas. Ja katsokaa miten toi keltainen viiva menee. Tosi pitkä ranta. Tuossa on käymällä. Siinä minä vaihdan uikkarit päälle. On tämmönen ihan avara, siisti käymällä. Täällä on jonkun verran kävijöitä. Täytyy toimia ripeästi. No niin, nyt lähdemme tätä polkua alas rannalle päin. Porukka on sen verran, että en kerennyt vaihtaa kuin uikareiden yläosaa siellä käymälässä. Ja rupesivat nykimään ovea ulkopuolelta. No vaihdan piikarit sitten rannalla. Käy jalkatreenistä tämä polku painovoimalla alas ja jollain vissi ylös. Ihmiset jo palaavat uimisesta rannalta takaisin ylöspäin. Linnut laulaa vielä entisen mallin. Myrsky on kaatanut tästä Pahderinne alueelta puita.
Mette Tyttönen on mukana. Ensimmäistä kertaa mä kävin täällä varmaan 30 vuotta sitten, niin tänne sai vielä tulla ihan lähelle rantaa autolla. Täällä oli muutama tämmönen haarautuneet päätieltä. Ja autoja sai jättää, mutta nyt se on stopattu tonne ylätasanteelle ja sanotaan näin, että huonojalkaisille täällä ei ole mitään tekemistä kyllä. Ja se on sääli, koska tää on niinku Suomen yksi upeimmista hiekkarannoista. Ja inva-ihmiset tai huonopolviset, huonoselkäiset, vähän rajoitaiset, liikuntarajoitaiset, ne eivät pääse tänne ollenkaan. Ellei sit joku kantaa reppuselässä. Joo, tässä nyt avautui tämä upea Huuharanta. Ihmiset asettuneet paikoilleen. Joo, ihan silmän kantamattomin menee tuohon vasemmalle. Vähän tuulista. Ja oikealle. Mette, janottako sinua? Ennä. Pääset. Kävele tästä. Etsitä hyvää paikka oleskeluun. Tämä tuli extempore päätös tulla tänne Huuharannalle, kun ollaan käyty Sulkavalla asioimassa tai minun seuralainen kävi asioimassa Sulkavalla. Siitä sitten lähetti Puumallaan ajamaan. Käytiin Poiju-ravintolassa syömään. Tämä ravintola on saanut hyvät arvostelut asiakkailta. Se on nyt top 10 listoilla. Ja sitten lähdettiin ajamaan kohti Imatraa ja tuli 1-2 semmonen extempore. Lähetäkö Huuhalle? No lähetä. Tässä nyt sitten ollaan. Tää on Suur-Saimaa. Ihan itse. Vesi on lämmin. Tuolla suoran vastapäätä näkyy ollen Lappeenrannan kaukan tehtaan piippu. Sitten vasemmalla puolella erottut Joutsanon tuulimyllyt. Sitten vielä jokunen piippu törröttää ja Kyläniemi taitaa olla tuolla oikealla puolella. Sinne menee tästä Lossi-yhteys. Aurinko korkealla. Uimareita joku
Pari lasta tuolla. Ja tuolla puolella jo enemmän aurinkonoton puolella ihmiset ovat käyneet jo uimassa. No ei muuta kuin ulahtamaan vaan. Ihanaa! Huomenna parturi. Tukka lyhenee, mutta ei paljon. Täältä sivulta vaan. Metto oli löytänyt paikan varjossa. Ei nyt nämä aallot ollut kovin mieluisat hänelle. Muuten hän olisi lähtenyt köllöttelemään sinne veteen vilvottelemaan, mutta nyt häntä pelotti ne korkeat liplattavat aallot. Hänelle korkeat. No niin, 2 tuntia on vierähtänyt täällä Kuuhan hietiköllä Utulassa. Se oli täydellinen relax. Ollaan uitu, köllötelty, nautitu auringosta ja tästä suht rauhallisesta olosta. Et porukka on enemmäkseen lapsiperheitä on tullut aina vähän väliä lisää, mutta sai olla kuitenkin ihan rauhassa. Ei ollut haitaksi ollenkaan. Mukava se on, että ihmiset tulevat vietämään aikaa tänne lapsensa kanssa. Siinähän ne onnelliset juokse. Nyt alkaa kyntymään tämä järven pinta. Pitkään saa kävellä ennen kuin tulee kunnolla syvää, että 150 metriä ainakin, jopa enemmän, pidempään, että matala vesi täällä on. Sen takia tämä onkin lapsiperheiden suosiossa. Joo, kiitos Kuuharanta. Nähdään taas. Tuolla patiolla, jos on pelastusrengas, olla köllötelty. Se oli nyt meidän paikka auringossa. Tällainen männikkö, mäntykangas on täällä, että löytyy varjoisia paikkoja.